Tänään kysymme asiantuntijalta kestävästä matkailusta. Vamos! Woohoo! Meillä on täällä tänään asiantuntijana professori Jarkko Saarinen. Tervetuloa. Kiitos. Ja sitten lähdetään liikkeelle. Mitä on kestävä matkailu? No joo, kestävä matkailu on tietysti sellaista matkailua, joka pyrkii minimoimaan ne meidän matkustamisen haitat ja maksimoimaan sitten sitä saatavat hyödyt niin kuin paikallisväestölle ja ympäristölle. Niin, eli minimihaitat ja maksimihyödyt. Kyllä, joo, tämmöinen tasapainottelu tehtävä. Kyllä. No mitä hyötyjä tästä matkailusta sitten on tälle kohdemaalle? No ne hyödyt pääsääntöisesti on tietysti työpaikat ja liiketulot. Siis matkailuhan on palveluala, se työllistää paljon ihmisiä ja sitten monissa maissa, niin kuin vaikka Ranskassa, se yli 10% bruttokansantuotteesta tulee matkailusta. Kun ajatellaan kuitenkin, että Ranska on teollisuusmaa, että siellä tehdään autoja ja muutakin, niin matkailu on aika iso toimija ja joka 11 työpaikka maailmassa tulee matkailusta. Se on niin tosi iso juttu, että se on paljon muutakin kuin pelkkää sitä, että sinne mennään nauttimaan, vaan se koko yhteiskunta siinä ympärillä hyötyy. Kyllä, ja sitten yleensä ajatellaan, että matkailu on tuolla syrjäseudulla jossakin Ruka, Kuusamo tai Saariselkä. Se näkyy siellä voimakkaasti, mutta meidän suuri matkailukeskus on Helsinki. Se vaan peittyy sinne, kun siellä on niin paljon muutakin taloudellista toimintaa. Sitten, kuinka suuri uhka turismi on maapallon kestokyvylle, jos tässä puhuttiin vasta hyvistä puolista? Niin, no sitten tulee tietysti aina nämä haittapuolet. Ja ennen puhuttiin, että matkaillinen maailma pelastuu, koska se on nämä tulot ja työpaikat ja etenkin globaali etelä. Mutta sitten tämä toinen puoli tässä ilmastonmuutos- ja ilmastokriisi aikana on se, että matkailu tuottaa paljon päästöjä. Arvioidaan, että se on noin 8%, riippuu vähän keneltä kysyy, mutta se on aika luotettava, semmoinen noin 8% hiilidioksidipäästöistä tulee matkailusta. Ja se nyt ei vielä uhkaa maapallon kestokykyä, mutta jos sitä arvioidaan, että miten matkailu kehittyy, niin 2050 niin ne voi olla 1/4 maailman kasvihuonepäästöistä tulee matkailusta ja se on sitten tietysti kestämätöntä. Eli tulevaisuudessa tulee lentomatkustaminen lisääntymään vai? No joo, se on voimakkaasti lisääntyvä ala, että se korona tietenkin laski hetkellisesti, mutta se on hyvin kasvava ala globaalisti. Kuormittaako se sitten jotain tiettyä osaa maapallosta just tämä? No joo, tietenkin on sitten niitä liikamatkailukohteita, me tiedetään Venetsia ja Lontoa ja Amsterdam, että siellä tehdään, mutta tässä ilmastonmuutosasiassa se haaste on se, että päästöstä tulee yli 80% teollisuusmaista, mutta että ihan kaikki, se globaali eteläkin sitten nauttii niistä haitoista. Ja kun ajatellaan, että noin 1% lentomatkailijoista tuottaa puolet niistä päästöistä, niin se on hyvin epätasaisesti jakautunut, eli se on täällä globaalissa pohjoisessa, missä matkaillaan paljon. Onko matkustushäpeän tunteminen järkevää? No se voi järkevää, mutta se on ehkä vähän liian voimakas termi ja tunne tähän matkustamiseen. Että korona ennen puhuttiin aika paljon siitä, että lentohäpeästä. Ja sen yksi keskeisimmistä vaikutuksista oli ehkä se, että ihmiset laittoi Instaan vähän vähemmän kuvia sieltä Dubaista. Mutta siitä huolimatta ne oli siellä Dubaissa. Eli se häpeä ehkä motivoi meitä vähän väärällä tavalla vääriin asioihin sitten. Että kun meidän pitäisi miettiä, että miten me tehtäisiin mahdollisimman kestävästi sitä matkailua, kun matkustetaan. Onko sulla itsellä koskaan tullut tämmöistä matkustushäpeää tai lentohäpeää? No kyllä joo. Tietenkin tutkitaan sitä, että millä tavalla me parhaan päin selitellään tätä omaa tekemistämme, niin kyllähän se niitä selityksiä tulee, että rationalisoidaan, että tämä nyt on työtä ja kuuluu sillä tavalla. Mutta joo, tulee matkustettua työn puolesta aika paljon. Mutta pitäisi olla vähän myöskin itselleen armollinen. No joo, kyllä, eikä se häpeä. Ja siis ei sellainen, että mä alettaisiin nyt tässä sitä lapsiperhettä, joka käy kerran vuodessa Thaimaassa tai Roodoksella, niin ei heidän nyt pidä siitä tuntea häpeää. Mutta kaikkea kuluttamista pitää tietysti vähän suitsia, että liikaa on liikaa matkailussakin. Ja sitten, mitkä on vinkkisi kestävään matkailuun? No se matkusta vähemmän. Sitten kun matkustat, niin pyri käyttämään junaa, jos mahdollista. Se on tietenkin tällaisessa maassa, niin kun Suomi on samanlainen saari kuin Etelä-Korea, niin se lentäminen on välttämätöntä joskus, mutta sitten ei matkustaisi kovin paljon, vähän pidempään olisi siellä kohteessa, ettei niitä joka viikonloppulomia lentään, vaan harvemmin. Ja sitten kun pystyy käyttämään muuta kuin lentokonetta, niin
niin käytä sitä välinettä. Ja sitten tietenkin siellä paikan päällä pyrkii sitten toimimaan mahdollisimman eettisesti ja kestävästi. Pitäisikö niinku välttää mäkkäriä ja käydä paikallisissa ravintoloissa vai miten? No joo, kyllä paikalliset palvelut tietenkin sillä tavalla, että tämmöinen niin kuin all inclusive, että kaikki mikä että maksat kerralla siinä matkassa niin kuin ruuat, juomat niin sehän jättää mahdollisimman vähän sinne paikallisyhteisölle rahaa. Se raha jää pääsääntöisesti itse sinne, mistä se itse tulet. Et kun käytät paikallisia palveluja, paikallisia hotelleja jos mahdollista, niin paikallisliikennettä, niin kyllä se tuottaa enemmän hyötyjä ja tuloja niille paikallisille kuin se, että mennään näihin suuriin ketjuihin vaikka. Miten sitten, kun on näitä Aasian reppureissaajia, jotka sitten sniiduilee, eli käyttää mahdollisimman vähän rahaa sillä kohteessa ja säästää kaikesta, niin tämä ei välttämättä olekaan sitten sitä kestävän matkailuperiaatteiden mukaista? No se on tietysti kestävää sille matkustajan lompakolle luonnollisesti, kun kuluu vähän rahaa, mutta sitä jää kohtuuttoman vähän myös sitten paikallistalouteen ja se työllistävä vaikutus on sitten aika pieni. Ja sitten että se reppureissaamisessa sehän on sellainen, että no on tuolla turista ja minä olen traveller. Tai niin matkustaja vähän korkeammalla hierarkiassa tässä niin kuin ajatuksessa ja vaikka se The Beach-elokuva, niin sehän kuvasi sitä, että ne pyrki pitämään sen saaren tavallaan niistä muista vähän massareppureissaajista vapaana, niin niistä muodostuu sitten tämmöisiä enklaaveja myös, semmoisia niin kuin omia kuplia näistä reppumatkailijoiden kohteista, jossa sitten se raha ei välttämättä niin kuin leviäkään siihen paikallistalouteen yhtään sen paremmin kuin tällaisessa all-inclusive-matkailussa. Niin, että se turistimaa, se niin kuin nauttii siitä, kun tullaan paksun lompakon kanssa ja käytetään sitä rahaa. No kyllä se tietenkin selvä asia, että sillä on se työllistävä vaikutus ja sitten sitä liiketalouden ja siitä tulee verotuloja, joilla voidaan ylläpitää sitten paikallisille erilaisia palveluja ja infrastruktuuria, mukaan lukien koulut ja tiestö ja liikuntatilat ja sellaiset, niin kuin meillä Lapissa tehdään. Niin muistakaapa kaikki travellerit nämä ohjeet. Onko Suomi eettinen matkailukohde? No Suomi pyrkii johtavaksi kestävän matkailun kohteeksi. Meillä on hyviä ohjelmia paljon, mutta että ihan samat eettiset tai epäeettiset haasteet meillä on kuin monilla muillakin, mutta että kyllähän meillä nyt siis kestävyys on keskimäärin hyvällä tolalla tässä matkakohteessa. Et se on itse suhteellisen helppo laittaa niin kuin, matkakohde, matkailukeskustelu hiilineutraaliksi. Meidän niin kuin lentoasemat pääsääntöisesti alkaa olla jo hiilineutraaleja, mutta se ongelma tulee sille, että miten me tullaan tänne Suomeen tai täältä lähdetään. Eli se lentäminen on usein se tapa ja siinä tietysti tämä ilmastopolitiikan kannalta niin tämä eettisyys on sitten ihan yhtä lailla kysymys, kun me lennetään tuonne Malediiveille. Kyllä. Kiitoksia professori Jarkko Saarinen, erittäin mielenkiintoisia faktoja kestävästä matkailusta. No, kiitos. Minä olen Juho Karilainen ja tämä on Asiantuntija vastaa.